Paco. Ja, kuka vasta perkele. Pääsin kyllä hakkeen tätä nappueesta, pitäis päästä kotiin. Sen verran on osannut tuiskua, että jos mä tässä itse lähden, en tiedä oikeastaan mihin suhtaan sitä lähtee, niin tulisitko sinä kyyviin heittämään minun kotiin? Kyllä minä maksan per...
Oh, yeah.
Kiitoksia vaan. Tuossa sulle. Vähän lasi miehen palkkaa. Kiitos ja näkemiin.